Monday, but like a body thing, like you don't get up on a Sunday. So don't the gods tell me to get up on Monday, but like it's not even a personal choice. It's just... Mä en tiedä mitä mä näytän, mutta mä pesin ikkunat. Näistä niin kuin näkeekin. Läpi. Mä en vaan näyttää nyt alempia, koska... Well, you know. Kello on aivan laittoman paljon, mutta mä jäin katsoa Alex Cooperin TikTokkei. Mä joskus siis kuuntelin hänen podcastia tosi paljon. Niin mä oon nyt ihan obsessoitunut hänen TikTokkiin. Hyvää huomenta! Kello on todella paljon, mutta... Ei haittaa. Ei paljon töitä tänään, joten... Ei haittaa yhtään, että nukku vähän. Nukku. Siis oli sängyssä vähän pidempään. Nyt on taas semmonen keissi, että meillä ei ole niinku oikein mitään jääkaapissa. Meillä on tämmösiä mansikoita, mitkä mä pitäisi syödä pois, koska mä otin noin pakkasesta. Ja ne on nyt sulanut niinku tämmöseksi isoksi kasaksi nestettä, niin mun pitäisi syödä nää nyt pois. Mä tiedän, etteikö mä puuroa vai lettuja vai mitä mä teen, mutta... We'll see. Mulla edelleen pyörii nää täällä. Mä rakastan kuunnella tälleen TikTokkeja. Mä ehkä teen lettuja. Mä vähän tekis mieleen. En jaksakaan. Tehän sittenkin puuroa. Pikku kattila. Ruokavaaka. Oho, mä oon aika... Voi kun tietäisitte, montako kertaa mulla on käynyt tää... Niin kuin näette, he on aika niin kuin samannäköisiä. Mutta en ole vielä kertaakaan onnistunut laittamaan sitä tonne, mutta meidän on. Kanelia. Ei jauhelia maustetta. Okei. Okay. Tällainen annos, älkää vätettäkö mun kirppiskamoja. Tällainen aamupala tästä tuli. Nyt heitin noin kaikki mansikat, niin tässä on ihan todella, todella paljon mansikoita. Laitoin tämmöstä sokeroimaton valkosuklaa levitettä myös tohon. Niin kunnon tämmönen herkkupuuro. Nyt vielä kahvi. Miksi se menee tolleen hinnallaan? Täällä on alkoholittomia kuohareita. Älkää niistä välittäkö. Kahvi on niinku valmis, mä otin kauramaidon. Bitch is rock hard. Tämä on siis jäätynyt. Sulattaa toi jääkaappi, mutta tää ei siis tätä ei voi juoda, koska tämä on... Tää on niinku ehkä vielä pahempi kuin että ei olisi kauramaitoa ollenkaan. Ja tää on että ainoa tölkki, mitä meillä on, niin mä joudun nyt juomaan ilman kahvimaitoa. No, jopa mitä? Tää tuskin ratkaisi tätä ongelmaa mitenkään, mutta mä heitin jääpalan tonne. Niin tätä pystyy edes juomaan. Niin. Miten voi käydä noin? Oikeesti ärsyttävää. You know the drill. Aamupalaa. YouTubea. Katoin tämmösiä fitness-vaikuttajien videoita, kun ei itse pääse salille vielä, niin... Ehkä tää paikkaa mun sali-ikävää. Nyt maistetaan mun herkkupuuroa. Okei. On vähän makea, mutta todella hyvä. Mansikat on niin hyviä. Mm. Hello. Kello on vähän yli 2 tällä hetkellä. Mä tein vähän töitä puhelimella ja laitoin muutamia aikatauluja tälle kesälle. Mulla alkaa kesäaika niin kun, tiuha tahtiin niin kun täyttyvään. Niin tein muutamia aikataulujuttuja ja täytin kalenteria. Nyt! Mitä tapahtuu seuraavaksi? Mä alan editoimaan videota. Tää on huominen video. Juhannusmeikkivideo on jo tubessa. Niin mä annan mulle tunnin aikaa, koska mulla on paljon muutakin tehtävää tänään, mut ei niinku työjuttuja. Me ollaan menossa dinnerille. Mun rakas ystävä Essi täytti eilen vuosia, niin mennään syömään ja kilistelee Essin kunniaksi. Kyllä ihana nähdä tyttöä, mä en pitkään aikaa nähnyt. Tai ei ole pitkään aikaa nähty tolleen porukalla, niin tosi kiva mennä. Niin haluan oikein laittautua ajan kanssa ja joo, semmosia suunnitelmia. Nyt mä alan editoimaan tätä videoa, mulla on onneksi aika niin kun, hyvin tätä matskua. Tai hyvin ja hyvin, mutta niinku 28 minuuttia, joka on aika semmoinen ideaali.
että vähän alle puoli tuntia meikkivideosta, niin se on oikein niinku... Mennään nopeasti editointiin, koska välillä mulla käy niin, että mä jään kuvatessa, niin mä jään hölöttää. Niin sit mulla on yhtäkkiä materiaali joku puolitoista tuntia ja sitä on aivan perse editoida. Joten mä oon aika ylpeä itsestäni, että mä sain kuvattua tälleen. Ja mä editoin nyt vähän matkaa, sit mä pidän kohta ruokatauon. Niin, jutellaan sitten lisää taas. Tällä lailla mä aloitan niin kulmakarvat. Mä en tykkää tästä lookista. Mä en tykkää tästä lookista myöskään, että on niin kuin ihan... Tuossa... Poja. Ja. Perfect. Kello on 15.05. Mä alan itse asiassa about nyt exporttaa tätä koneelle. Tai en koneelle, vaan tonne ulkoselle. Ja sit voidaan pitää ruokatauko. Mä oon niin ylpeä itsestäni, että mä editoin tässä mun pöydän ääressä. Mun tosi huono tapa istua on sohvalle ja tehdä töitä siinä, niin mä oon tosi iloinen, että mä sain tän ilman häiriötekijöitä, koska mun yleensä tosi vaikea keskittyä, jos mulla ei pyöri mitään niin kun videota taustalla. Niin koko videon editoin ilman mitään niin kun ekstraa. Niin hyvä minä. Mä laitan tän lataamaan ja sit mennään syömään. Tein ihan sairaan hyvää ruokaa. Tonnikala pastavuokaa. Tää on vähän tämmöstä tumista, niin syön tätä. Koska olen lapsi, en osaa syödä mitään ilman joo ketsuppia, mutta etenkään raijuustoa. Niin oli kuin hyvää ruokaa tahansa, niin tää on vaan way to go. Tästä tuli oikeesti hyvää tästä ruoasta, siis mä oon ihan yllättynyt itekin. En sano tolleen. Oikeesti hyvä Vilma, teit hyvää ruokaa. Älä puhu itsellesi noin. Ja tauon merkki, eli yksi jakso, jotain sarjaa. Tällä mun päivät yleensä menee, musta on kiva niinku nollata. Tää on niinku mun tapa nollata, et kattoo jotain hömppää myös. Napsaa hokea yhden paketin tässä välissä. Niin se on hoidettu myös pois alta. Saa vähän ulkoilua tässä päivällä ennen menoja. Pienimuotoinen unboxing. Tää on Dependiltä PR-lähetys. Okei, okay, mä avaan tän eka silleen, että näette. Mä en tiedä, onko se mitään. Oh my god! Täällä on vaikka mitä? Oh my god! Herregud! Haha! Okei, okay, mä oon vähän shokissa. Täällä on tämmönen... Hei, ihana, tämän kesäisen lähetyksen myötä haluamme toivottaa sinulle ihanaa juhannusta ja kesää. Tässä on joku ihana runo. Tuokoon kesä sinulle mukanaan paljon aurinkoisia päiviä ja mansikanmakuisia hetkiä, Annika ja Simi. Mun sydän. Oikeesti, I can't. I can't. Täällä on kulmavärejä! Muistatteko, kun sanoin, että mä tarvitsen kulmavärejä? Musta tuntuu, että joku kuuli mut. Oh. My god. Ja nää on mun värejä. Tumman ruskea ja ruskea. Oi, täällä on mustakin. Rakastan siis sekoittaa mustaa ja sit ruskeita keskenään. Mä oon nyt secured. Sitten täällä on makeup wipesei. Ja mä en omista tällä hetkellä makeup wipesei, niin nää tulee täydellisesti. Sitten täällä on Dolls Delight kesäsävyjä. Niinku näistä normilakoista. Ja mä oon näitä kyllä kuolennut niinku... Oh my god, nää on ihania! Kattokaa, miten herkullisen värisiä. Mä en nyt saa näitä kaikkiin niin samaan aikaan. Tässä on osa. Näettekö? Nasen ja pinkin sävyjä. Aivan superkauniita. Mirhami kynsiöljy. Okei. Okay. Todella mielenkiintoinen. Dependillä on tosi hyviä tämmösiä niin kynsien hoitovälineitä myös. Siis kaikki, mitä on heiltä testannut, niin toimii aivan täydellisesti. Sitten...
juomapullo. Kuin hyvä. Mä näen kangaskassin. Mä siis tällä hetkellä käytän pelkästään Depenin kangaskassia. Mulla on tää. Ja siis mulla on semmonen musta. Niin, ja Jassi käyttää aina niitä molempia, niin nyt Jassi saa oman. Jassi saa oman Dependin kassin. Oh my god. Okei, ja tää. Oh, täällä oli vaikka mitä vielä? Kattokaa, minkä värinen. Oh my god, minkä sävynen. Ihan sairaan rupee. Onks tää jumalauta rantapyyhe? Aivan saakelin hieno. Oh my god. Ja siinä on Dependin logo. Tää on maailman hienoin! Oh my god, mikä lähetys! Mä en kestä! Kiitos Sini ja Annika, jos katsotte tätä. Tää oli aivan sairaan ihana lähetys. Tässä vielä levitettynä kaikki netisti. Oikeesti wow, wow, wow. Mä oon aivan sanaton ja ihan mielettömän kiitollinen. Ihan sairaan upea lähetys. Sitten meillä on juomapullo, makeup wipesei, kangaskassi. Tää on mun lempi kangaskassi, by the way. Aika mennyt niin nopeasti, mutta ei just lähtee. Mä päädyin tämmöseen mustaan, vähän pidempään mekkoon. Samoin mikä mulla oli itse asiassa muutama video sitten. Mä ajattelin käydä kaupassa nopeasti. Mä haluaisin viedä Essille kukkia ja sitten meillä on muutama valmistunut nyt, niin mä haluaisin heille ostaa myös kukkia, niin yritän juosta nyt vielä kauppaan. Että sit mä kerkesin tulla tähän vielä ja sit lähtee. Tää tukkakin näköjään fiksaa vielä, mutta... Ah, kohta lähdetään. No niin, sitten pieni askartelutuokio. Mulla on siis niin järkyttävä kiire, että tää kämppä jää aivan pommin näköiseksi. Pöytävaraus vartin päästä. Oh my god. Niinku valun hikeä. Ei oo kiva. On tääkin. Herranjestas. Ihana! Oiku kädet tässä. Mulla on myös roikkuu joku hiusta. Niin roikkuu. Vlogilaisella mä oon nähnyt viimeksi teitä. Helmikuun ensimmäinen viikolla. Joo, se on nähty. Long time no see, YouTube. Mä sanoin vlogille, että meillä oli kaksi valmistunutta täällä. Tässä on toinen. Hän valmistui. Siellä on toinen valmistunut. Paljon on näin. Siellä on myös meidän sinkkuri-sankari. Kekinessi. Kekin tyttö. Sitten täällä on muita. Sara. Hei. Vai Aman vai? Teillä ei valitettavasti ole mitään meritteitä tänään. Me ollaan täällä vaan. Mä tämmösenä nähtiin. No on mutkia aika monta. On sutkin nähty monta kertaa. Mä oon ihan pro-vlogaaja.
Mä aloitan uumakon. Siis eka seuraa mua. Go follow at Anna-Maria Alago. Hyppäsin väärään ratikkoon. Katsoin, että se oli toinen. Ja se olikin yhtäkkiä jollain siirtoreitillä. Niin menin niinku aivan väärään paikkaan. Mä oon nyt täällä melkein puoli tuntia kävellyt. Vaikka ei todellakaan olisi niin pitkä matka. Ruoka oli ihan sairaan hyvää. Ja siis niin kuin aina. Meillä oli ihan sairaan hauskaa. Ja oli niinku ihanaa nähdä tommosella mimmiporukalla pitkästä aikaa. Tosi hauska ilta. Mutta mä odotan, että mä pääsen vihilleen suihkuun. Mä saan ottaa hiukset kiinni ja X-asentoon sohvalle. Se on mun loppuillan suunnitelma. Mun tää yksi pikkukuva vielä tehdä, mutta se on viimeinen homma sitten tälle päivälle. Ei ikinä. Ei. Mikä? Puhutaan kanavaa.